Okei, mennään konkreettiselle tasolle. Sinä haluat tuhota natsismi. Mitä sä voit tehdä? Okei, tässä on hirveän monenlaisia ihmisiä, monenlaisia tapauksia, mitä voi lähtyä. Mä otan yhden esimerkin tähän alkuun ja kulmaan. Moni henkilö, joka on tällaisessa asemassa, tällaisessa ääriliikkeessä, ainakin siihen osattomuutta taustalla, se on hyvin yleinen syy. Mutta henkilö voi, voidaan nähdä hänet, että hän on virran vietävänä ja hän on koko ajan hukkumassa siihen aatteen virtaan, siihen hyvin ikävän aatteen virtaan. Miten hän on siihen joutunut? Hyvin todennäköinen syy on sosiaalinen media. Lukuisat meidän mediat, maailman mediat, psykologit, psykiatrit ovat osoittaneet eri tutkijat siitä, että kyllä somet käytännössä radikalisoi ihmisiä, etenkin sellaiset ihmiset, joilla on tähän vähänkin alttiutta ja potentiaalia ennestäänkin. Henkilö on siellä virran vietävänä. Joku tulee siihen niin kuin virran rannalle ja näkee, että natsia kivittää sitä. Hän painuu siinä vaan syvemmälle. Siinä kohtaa se, mitä se henkilö saattaisi tarvita, on pelastusrengas, että joku auttaa hänet sieltä ylös. Joskus se on todella vähän, mitä sellainen henkilö tarvitsee, että hän voi nousta siitä ylös, että joku auttaa kysyä. Joku tarjoaa hänelle jotain parempaa. Eli sen sijaan, että tarjoaa hänelle vain syytettä ja vihaa, niin tarjoaa jotain parempaa apua. Avartaa hänen maailmankuvaa, altistaa hänet näkemään jotain muuta. Ja tässä kohtaa hyvin äkkiä tulee se, jälleen kerran se vanha viha, mistä on puhuttu, tai sitten se fokus, mitä halutaan tehdä, halutaan eliminoida natsismi. Kyse ei ole siitä, että kaikki ihmiset pitäisi muuttaa punavihreiksi. Vähän nyt karrikoiden, mutta tässä on kysymys siitä, että me halutaan se pahuus eliminoida. Ei erilaisuus, ei eri mielipiteet, ei erilaiset politiikat. Toinen vaaran paikka. Hyvin paljon tänä päivänä somekratian yksi haaste on se, että me halutaan tällaisia riittejä ja rituaaleja, itse ruoskimisrituaaleja henkilöitä, jotka ovat tehneet jotain pahaa. Kerta toisensa jälkeen pahoitella, pyytää anteeksi, polvistua näille. Se näyttää tosi julmalta ja tosi raalta. Ja kun se ajatus on siitä, että no en mä kyllä tästä porukasta tykkää, mutta jos mä tästä pois menen, mä joudun tollaisen ääreen. Se karkottaa ihmisiä, se vie pois sitä potentiaalia auttaa niitä. Anna heille, tee kaikkea, että sä voit antaa heille yhden askeleen ottaa parempaan päin. Yksi näkökulma, yksi ystävyyden sakka, yksi tuki. Ja muista, se että sä oot dialogia harjoittaa. Se, että sä kohtaat heidät ihmisinä, ei tarkoita, että sä hyväksyt heidän aatetta. Referenssi, rikosseuraamuslaitos, asia, jossa Suomi on oikeasti aika hyvä. Siellä monenlaiset asiantuntijat kohtaa näitä rikollisia ihmisinä ja koittaa ymmärtää heitä, auttaa heitä saada ymmärtää, mitä he tekivät on väärin. Tämä on hyvin tärkeä. Se vaatii sitä ymmärrystä, se vaatii sitä kaikkein syvintä humaaniutta. Eli jos se yhtään sua lohduttaa, juuri sitä natsismin vastakohtaa, että sä pystyt kohtaan heidät ihmiset. Yksi askel. Kun hän on ottanut yhden askeleen, hänen on mahdollista ottaa toinenkin. Hän ei tarvitse ottaa miljoonaa askelta, mutta jos hän saa muutamia askelia pois niin, että hän ei ole enää sillä väärällä puolella sitä rajaa, minkä sä oot vetänyt sille natsismille, niin se on hyvä juttu. Siinä kohtaa saat voittaja. Mieti hyvin kliseisestikin, laita itsesi toisen ihmisen asema, jos sä oot tollasessa paikassa. Kaikki sun kaverit on niitä ikäviä ihmisiä. Tämä on ihan sama juttu, kun puhutaan jostain kulteista ja tällaisista määräävistä uskontokunnista, josta on kirjoitettu moneen kertaan. Auta sitä ihmistä, anna hänelle jotain. Anna hänelle katse siihen vaihtoehtoiseen elämään, mitä voi olla. Älä rupea vaan korostamaan sitä hänen pahuutta ja rangaistusta. Muista, sen ihmisen tuhoaminen ei ole sun tavoite, vaan aatteen tuhoaminen. Jos se ihmisen pää on täynnä pahaa aatetta, sen täytyy saada sen ihmisen päähän vähän hyvää aatetta, vähän kastellasta, vähän ruokkiasta ja antaa sen kasvaa. Tää on todella paljon vaadittu.